pasta. Ah. Nyt se on niin tonne väistä. Kyllä tästä oikein mahu yhtään tapa. No niin, mahtuu. No ei mahu, katso, kun tuli kapeita. Meni väistä. Se meni ihan vierestä. Mä mietin, että ei sille mahtuu. Kyllä se mahtuu. Laituri tuolla sillan luona. On vaan siellä, Elisa. Ei tarvitse tehdä mitään. Mennään tuon isosilla alueella.